Moikka moikka! Tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tää kanava on Easy Finnish. Ja nyt mä kerron sulle ehkä helpoimman tavan opiskella kieltä, uutta kieltä. Vaikka sitten suomen kieltä. Ota kirja, oppikirja. Mäpä näytän. Mulla on tässä tämmönen ranskan kielen oppikirja. Ja tätä mä oon käyttänyt aika paljon. Ja sitten mä oon käyttänyt ihan tämmöstä niinku normaalia kirjaa. Et sit mä luen normaalia kirjaa. Mutta niinku, et mitenkä käytännössä siis opiskella kirjasta, jos sinä et ole koulussa, et käy missään kurssilla, niin mitenkä opiskella? Mä kerron sulle nyt muutaman vinkin. Yleensä kirjassa on sisällysluettelo, niin kuin tässäkin on sisällys. Ja täällä on sitten kappaleet, että mitä tietty kappale käsittelee. On erilaiset aihepiirit, aihealueet täällä. Ja helpoiten saada tavallaan se oma innostus ja motivaatio sytytettyä sillä, että selaa kirjaa. Eli selaa kirjaa ja kattelee vähän, että mitäs täällä on. Ja sitten, jos haluaa hakea tarkennuksen ja katsoa, että mitäs tuossa kappaleessa 7 on. Okei. Siellä on lääkärissä, apteekissa, ruumiin osat, mikä siinä on, avoir-verbin rakenne, kulttuuri, okei. Ja sitten menee takaisin siihen kappaleeseen ja alkaa tsekkailemaan siitä sitten, että mitäs se kappale kertoo. Ja tässä kirjassa on tämmönen kappaleen verran tekstiä. Ja sit siinä on myös sanasto. Elikkä suomi-ranska sanasto. Ja mikä kirja sulla tahansa on, niin sun pitää saada itsesi innostumaan siitä, että sinä luet. Elikkä lukeminen on tässä nyt se niin kuin inputti. Eli jos ajatellaan sitä comprehensible input-hypoteesia, niin nyt se mitä sä luet, niin se luultavammin on hieman vaikeampaa. Sä et välttämättä ymmärrä kaikkea. Sen takia kannattaa olla myös muita lähteitä. Eli mullakin on erilaisia kirjoja, ranskan kielen kirjoja. Esimerkiksi vaikka tämä kappale, niin kun mä oon lukenut sen, niin mä oon laittanut tänne vähän niin kuin käännöksiä. Mä oon kääntänyt tiettyjä sanoja ja katsonut niitä sanoja täältä sanastosta. Ja sitten täällä on tässä kirjassa silleen, että tässä on niin kuin etsi tekstistä. Eli tässä on tietyt lauseet, jotka on täällä tekstissä. Ja sitten ne on vielä siten, että se on suomeksi se lause, tai ne lauseet ovat suomeksi, ja sitten ne täytyy etsiä tästä ranskankielisestä tekstistä. Siis tähän ei mene kauan. Sinun ei tarvitse käyttää aikaa paljon. Jos ajatellaan ajanhallintaa, aikaa, niin sekin on yksi semmoinen vinkki, ehdotus, että oppiaksesi sinun ei tarvitse käyttää paljon aikaa, vaan se, että miten sinä sen ajan käytät. Eli jos sä 5-10 minuuttia tsekkaat sanoja, muutamia lauseita, niin ne voi jäädä todella hyvin mieleen. Ja tietty kappale, se voi jäädä mieleen tosi hyvin. Ja sit kun sä kertaat, eli sä jossain vaiheessa katsot uudestaan, niin se on todella tuttua. Eli nyt puhutaan inputista.
Eli nyt tietoa siirtyy täältä tänne, inputtia. Ja sit kun sä luet, niin joissakin kirjoissa, niin kuin tässäkin kirjassa, on CD-levy. Mä oon kuunnellut esimerkiksi tämänkin kappaleen, niin CDltä. Mä oon kuunnellut sen, että miten se sanotaan. Ja sitten, kun nämä asiat on tuttuja, niin oppikirjasta tietenkin täältä tehtäviä löytyy. Eli tässä samassa kirjassa on niin tehtäviä. Niin tehtäviä on ihan ok katsella, mutta niitä ei välttämättä tarvitse alkaa tehdä. Koulussa, kurssilla monesti tehdään, niin kuin minäkin olen tehnyt näitä tehtäviä kurssilla, kun tämä on kurssikirja. Niin, niin niitä voi katsella, mutta jos kaikki näyttää tyhjältä, että et ole tehnyt, tai se kirja on ihan uusi ja olet alkanut opiskella itsenäisesti, niin sit kannattaa tehdä muutama tehtävä. Ja monessa kirjassa on esimerkiksi kielioppiasioita, niin kuin tässäkin on niin kuin kielioppi-osio. Eli myös samalla voi opiskella kielioppia hieman. Eli tässä on imperfektistä. Ja sitten siellä on imperfektin taivutusmuotoja. Miten taivutetaan persona-muodoissa. Ja myös tässä kirjassa on ääntämiseen tosi paljon niin kuin apuja. Eli tämä kirjasarja keskittyy myös vieraan kielen ääntämiseen. Eli tämä on todella hyvä kirja kokonaisuudessaan. Ja yhden kappaleen aikana niin inputtia tulee tosi paljon. Ja monesti se on comprehensible inputtia. Eli sä ymmärrät sen, mitä sä luet. Ja silloin kun sinä ymmärrät, mitä sä luet, niin silloin sä myös omaksut. Sä omaksut sitä kieltä. Ja tässäkin on monta tehtävää. Minäkin olen tehnyt useamman tehtävän täältä. Ja on paljon erilaisia asioita. Esimerkiksi täällä on ihan niin kuin CVstä. Eli mitenkä CV esimerkiksi tehdään, mitä siinä on. Työpaikkailmoituksia liittyy työpaikkaan, hakemiseen ja niin päin pois. Ja paljon sanastoa. Ja sanastoa on tosi paljon läpi tämän kappaleen. Eli se ymmärrettävyys on tosi hyvää sen jälkeen, kun sinä luet. Ja jos sä et löydä täältä tai ymmärrä jotain, niin sitten on tietenkin sanasto täällä takana, mistä voi vielä katsoa. Ja tässä on tosi paljon kaikkea. Ja aihe tässä on niin kuin kieliopillisesti just imperfekti. Eli sekin on hyvä asia, että tavallaan kun sinä aukaset jonkun kappaleen, tästä sä selailet, mitäs tää on, mikäs tää on, niin sitten katsoo sieltä sisällysluettelosta, mikä se aihealue on. Mikä se aihealue on tuossa vitoskappaleessa? Joo. Suorat objektipronominit. Epäsuorat objektipronominit. En-pronomini. Sitten täällä vielä lukee, että onko se kertausta vai ei. Eli nämä asiat on tavallaan jo tullut jossain vaiheessa. Ja sitten sä voit mennä takaisin siihen vitoskappaleeseen. Okei. Täällä on niitä asioita. Ja se tapa, että miten sinä teet sen asian, niin mä haluan nyt tällä videolla just kertoa, että tiedä, mitä sinä luet, mikä se aihe on, miten sä löydät tietoa siitä kirjasta, siitä kappaleesta, sisällysluettelo, takana on sanastoa, siellä on erilaisia aihealueittain sanastoa, ruokasanastoa, ruumiinosat, numerot ynnä muut. Niin kun monesti oppikirjat voi olla niin kun, että niitä ei osata käyttää, niitä ei osata
hyödyntää niin hyvin. Moni puhuu, että ei niistä oppikirjoista mitään opi. Ne on ihan turhia. Mutta ei, vaan se, että miten niitä hyödynnetään. Niin minäkin olen oppinut, minä olen opetellut käyttämään niin kuin kirjaa. Se vaan ei ole sille, että mä luen kappaleen ja sanasta, kirja pois. Mä haluan oppia jotenkin muulla tavalla. Ei, vaan tämä video, mitä tässä nyt on? Kohta 12 minuuttia. Ja mitä itse olen silmäillyt nyt tätä kirjaa, kun olen kertonut teille tästä kirjasta ja miten kirjaa kannattaa hyödyntää, niin tässäkin olen jo sisäistänyt jotain, omaksunut jotain, kun olen silmäillyt ranskalaisia tekstejä ynnä muuta. Ja meillä on passiivinen tavallaan tiedosto meidän aivoissa, passiivinen, ei aktiivinen, vaan passiivinen. Ja passiivinen yleensä herää silloin, kun me nähdään jotain, joka me ollaan jo aikaisemmin käsitelty. Ja sen takia kertaaminen on hyväksi. Esimerkiksi tässä nyt tuli tämmöinen kielioppi, niin kuin venir de plus infinitiivi rakenne, mikä kertoo ja ilmaisee menneisyyttä. Niin minun passiivinen kielioppi luukku aukesi tuolla. Ai niinpä se onkin. Ja tätäkin muotoa ja tätäkin minä käytän, kun puhutaan outputista. Kun minä kirjoitan tai minä puhun, niin minä käytän tätä. Mutta välttämättä se aina ei tule silleen, että okei, ai niin, sitäkin muotoa voi käyttää, kun puhuu menneisyydestä. Tai just mitä tapahtui. Mutta kertaamalla, niin se tulee koko ajan aktiivisemmaksi se asia. Ja jos tämä olisi nyt eka kerta, että minä luen jostakin tällaisesta, niin jos minä haluaisin opiskella enemmän tätä, niin minä voisin ottaa muistiinpanot, tehdä esimerkiksi mindmapin ja kirjoittaa mindmappiin tämän rakenteen ja siihen laittaa niitä asioita, mitä tässä kirjassa on. Ja sitten jonkun ajan päästä taas palata. Tää oli tää, joo. Ai niin, mä tein muistiinpanot, okei. Ja sitä kautta se kompetenssi, se sinun kielellinen kompetenssi kehittyy ja kasvaa. Ja sinusta tulee fiksumpi kielenkäyttäjä. Eli oppikirjat on todella arvokkaita, kunhan niitä osaa käyttää ja tietää, mitä tehdä. Jos nyt vedettäisiin pieni yhteenveto, niin mä sanoisin, että selaa kirjaa aluksi, katso, mitä siellä on. Sun ei tarvi ottaa, että aloitan kappaleesta 1 ja sitten menen eteenpäin. Vaan voit selata sitä ja katsoa, mitäs täällä on, jotain mielenkiintoista. Näkyykö jotain? Tossa oli, mikäs tossa oli? Katsotaan. Hetkinen. Auton osia. Aika mielenkiintoista. Mikäs tää kappale on? 9. Okei. Sitten voi mennä sinne sisällysluetteloon. Katsoa, mistä se 9 kertoo. Eli hyödyntää sitä sisällysluetteloa. Eli monesti kirjassa, kun kirja aukaisee, niin se sisällysluettelo kannattaa tsekata kanssa. Et sen voi tehdä ihan ekana. Tai sitten vaan selailla ja katsoa. Mutta ne on ne 2 asiaa, mitkä kannattaa aluksi tehdä. Ja sitten löytää sieltä se 9 kappale. Okei. Työelämää, toimistotarvikkeita, ammatteja. Auton osat, okei. Auton vuokraus, okei. Relatiivipronominit, rakenne. Kiike, do. Kulttuurista, töissä Ranskassa, okei. Sitten täällä on ääntämisestä, teemasanastosta, kielioppi, aakkosellinen sanasto. Okei. Katsotaan 9 sitten tarkemmin. Noniin, mitäs tässä on? Ja näillä 2 asialla sä olet jo päässyt aika paljon eteenpäin. Sitten alkaa se tavallaan, että okei, nyt sulla on se kappale siinä. Alat lukemaan sitä kappaletta. Inputtia, comprehensible inputtia. Kuinka paljon se on sinun tason yläpuolella vai onko se alapuolella? Jos se on liian helppoa, niin sitten se on ehkä vaan enemmän kertaamista. Mutta sitten jos et tiedä, niin sitten on sanasto ja sitten sen jälkeen on tehtäviä. Eli
tutustu ensin, ja myös sekin on hyvä, että tiedätkö sä jostain aiheesta. Jos sä huomasit siellä se auton kuvan tai jonkun, että okei, tossa oli tuo, niin voit miettiä, että mitäs mä tiedän autosta. Mitä mä tiedän vaikka suomen kielellä autosta. Auto, mitä autossa on. Okei, no nyt en muista mitään autosta. Okei, no mutta nyt mä tsekkaan ja katson. Ja tämän jälkeen, kun on tehnyt paljon asioita kirjan kanssa, koska siihen ei tarvita todellakaan montaa minuuttia. Siihen ei tarvitse välttämättä viettää yhden kirjan kanssa niin kuin montaa tuntia. Et sä voit olla 10 minuuttia, 50 minuuttia tsekata, lukea, katsoa sanastoa. Ja se on siinä. Sitten voit tehdä myöhemmin saman asian. Ja se ei vaadi hirveästi asioita. Ja sitten kun tekee sen vielä strukturoidusti, eli tekee ensin nuo 2 asiaa, ton asian ja sitten, niin siinä syntyy semmoinen hyvä tapa ja käytäntö. Ja tämän jälkeen, kun on paljon inputtia, eli tämä on niin kuin inputtia, että sä luet, on paljon inputtia. Jos sä teet tehtäviä, kirjoitat outputtia, eli sä aktivoit itsesi kirjoittamaan vieraalla kielellä. Sitten toinen asia, kun edelleen sä olet sen kielen kanssa tekemisessä, niin sä voit muistaa, se sana, mikä sana on? Nyt puhuttiin autosta. Mä tunnistan ton sanan, mutta mikä se oli? Niin nyt sä tiedät, se oli se kappale se. Okei, mä tsekkaan. Tai kännykästä katsoo, mikä se. Aivan. Ja nyt tällä tavalla sä kertaat niitä sanoja. Ja pian sulle tulee tutuksi se autosanasto. Mutta sä tarvit paljon inputtia, että sä alat myös sieltä muista lähteistä tunnistamaan niitä sanoja. Jos sä katot suomalaista tai ranskankielistä mitä tahansa ohjelmaa, niin se, että sä olet vaikka viikon verran tutustunut johonkin kirjaan, käynyt läpi sitä kirjaa, sanastoa, tehnyt muistiinpanoja, niin sit kun sä alat katsoa jotain sarjaa vaikka, niin se voi olla silleen, että hei, vau, mä muistan, aivan, ja sä ymmärrät, koska sä olet tehnyt pieniä asioita sen hyväksi, että sä ymmärrät sitä kieltä. Ja rakenteet, esimerkiksi kieliopilliset asiat, niin aikuisena me voidaan opiskella niitä, että mitä mikin asia on. Kun sä kuulet lauseen, niin sä ymmärrät, okei, siellä on se, siinä oli toi se oli imperfektissä se oli perfektissä no nyt se tarkoitti tulevaisuutta. Me voidaan niin kuin nopeuttaa sitä meidän oppimista ja nopeuttaa sitä meidän kompetenssia, että me saavutetaan parempi kielitaso. Ja se, että yksi tärkein asia on, jos opiskelet kieltä pitkään, on se ylläpitäminen. Eli tämäkin kirja, mä oon ehkä 5 vuotta sitten ostanut tämän kirjan. Sitten mulla on vielä toinen samanlainen kirja, samaa sarjaa oleva kirja. Niin nyt kun mä luen näitä esimerkiksi kertaan asioita, niin mä huomaan, nämä sanat mä olen jo tiennyt aikaisemmin. Vaikka nyt tällä hetkellä ajattelen, tuo on uusi sana minulle. Okei. Mutta sitten minä katson jotain kirjaa tai tekstiä kertaan asioita. Niin mä oon jotain 5 vuotta sitten nähnyt tämän sanan ja opetellut tätä sanaa ja jopa suomentanut sen sanan tonne. mutta me unohdetaan tosi paljon myös asioita. Ja sekin pitää ymmärtää niin kuin opiskelussa. Eli sen takia on tärkeää, että sitä inputtia on paljon. Ja inputtia on tosi tärkeä se, että me luetaan ja kuunnellaan tosi paljon. Ja lukeminen on tosi hyvä asia sille, että se kielitaito kehittyy. Kirjoittaminen ja puhuminen on sitten outputtia, eli sitä, että me saadaan se sisältö ulos. Ja se on vähän haastavampi asia sitten tietenkin. Mutta mitä enemmän se on se kiertokulku,
että se pyörii sieltä inputista outputtiin. Ja se on passiivinen ja aktiivinen sanavarasto ja se kielen käyttäminen. Niin mitä enemmän se menee aina ympäri ja ympäri, niin sitä enemmän me opimme ja sitä enemmän me omaksumme asioita. Ja myös se, että me opitaan rakennetta myös. Tietynlainen rakenne. Esimerkiksi suomen kielellä, jos ajatellaan vaikka partitiivirakennetta, niin kun niitä käyttää niitä partitiivisia muotoja paljon, niin se tiedostamatta sun päähän syntyy se rakenne, muoto. Ja sä ymmärrät, kun sä puhut, että minä juon kahvia. Okei, sä ymmärrät, siellä on se partitiivi. Mutta se kahvia myös auttaa muihinkin sanoihin, kun sulla on se rakenne päässä. Niin sä ymmärrät, tässä tulee näin. Ja välttämättä sinä et edes ajattele sitä enää, että tuleeko siihen nyt kahvia, vai juon vettä, vesi, vaan se jotenkin automatisoituu tavallaan. Ja se on mun mielestä kanssa mielenkiintoinen asia, mutta se vaatii semmoista kiertokulkua, eli se menemme alusta loppuun ja taas alusta loppuun ja käymme semmoista erilaista kiertokulkua. Ja mä oon joskus ajatellut tässä nyt, että se on vähän niin kuin meidän maailma, vuoden ajat ja niin päin pois. Että joskus kielen opiskelussa meillä on kevät ja kesä, tulee lämmin ja sitten joskus on vähän tuulista syksyä ja kylmää talvella, että nyt ei oikein onnistu, mutta sitten taas se alkaa silleen, että kasvaa uutta ja me kehitytään. Joo. Mutta tällainen video, vähän vinkkejä, mitenkä käyttää kirjaa hyödyksi ja kirjoista sitten erilaisia malleja, esimerkiksi juuri, että on romaaneita, mitä voi lukea ja sitä omaa kielitaitoa myös sen mukaan vähän testailla, että kuinka paljon ymmärtää. Ja minusta on ainakin mukava nyt, kun lukee ranskankielisiä kirjoja, niin on mukava se, että ymmärtää tosi paljon jo näin 5 vuoden jälkeen. Ja sitten ymmärtää niitä rakenteita. Eli tietää, että mitä siinä tarkoitetaan. Vaikka ei välttämättä ymmärrä ehkä sanaa tai jotain, mutta ymmärtää sen, että tässä nyt puhutaan menneisyydestä, tässä puhutaan nyt tällä ja tällä lailla. Tavallaan semmoinen tietynäköinen koodi on, niin kuin, ja sitä koodia osaa lukea. Se on mun mielestä mukavaa. Ja esimerkiksi jos ajatellaan vaikka ranskan kielen subjunktiivia, passé composé, muita eri muotoja, niin ne on tullut tutuksi ja se on sen takia, koska on mennyt ympäri ja ollut ylä- ja alamäit opiskelussa, niin sen takia. Mut joo, kai se nyt tässä on tämä video. Kiitos katsomisesta. Ja mun nimi on Jarno ja tää on kanava Easy Finnish ja toivottavasti opit jotain. Yes, okei, no niin. Moi moi!